90 ja sillä 6. tilalle tässä vaiheessa. Numerolla 55 lähtövuorossa Mimi Jätti ja Jenta J. Hollolan ratsastajista. Valmistautuvat Kivelä, Kuuselle, Marttila ja Talja. Ja 6. kärki tässä vaiheessa Jenni Kammonen, Tiida-Mari Hörkkö, Eveliina Talvio, Pia-Liisa Saarinen, Linda Telimaa ja Annika Kankaansivu. Pidä laukka, ulkopohja. Joo. Ratsukolle 12 virhepistettä ajassa 50.